Mikä se siellä oikein kiehuu? Levisikö Galen autosta moottori? Halvattulainen. Mahdotonta höyryä työntää. God dang it. Ai ei. Sen verran viilonen keli, että... vilpoinen keli, että... Ajattelinpa napata tämän testivideon ajaksi vaibaston päälle. Se on näppärä kyllä. Pitää kopin lämpöisenä. Ja tässä on tällainen pienoinen aamupäivän huikopala, nälän herättely, eväs, patsku, savuporo patonki. Tällaista ajattelin, kuulkaapas. Makostella. Kyllä täällä on aika viile. Niin kuin näkyy. En polta röökiä. Vuoteen en ole. Tämän vuoden loppuun mennessä vuosi on siitä, kun Gale on viimeksi keuhkosyöpäkääryllettä poltellut. Enkä tule toivottavasti koskaan elämässäni polttelemaankaan. Hyi! Mutta saa täällä renkuloita ja utua muutenkin tulemaan suusta kuin polttelemalla syöpäkääryleitä. No niin! Sitten maistelemaan tosissaan savuporopatskua. No. Pikemminkin tässä ehkä on sisällä semmoista savuporo tahnaa tai levitettä. Mutta siellä on salaattia, juustoa. Ainut on tietenkin tämä patongin, niin tää voisi olla täys hyvä patsku eikä vehnä. Mut ihan ok. Ihan ok. Tämmönen mukava pienoinen aamupäivän herättely. Eväs. Nälän herättely. Arvosanaksi 3,5/5. Ja hei, rakkaat toverit, ystävät, kaikki. Tulkapa illalla 10:00 taas linjoille, niin muutaman kympin semmonen pienoinen kokeilu. Kyllä sen karka on pakko tyräyttää ne pinkuraiset jossain kohtaa. Toivotan kaikille äärimmäisen mukavaa pikkulauantaita ja rapsakkaa sellaista. Paljonkohan täällä pakkasta? 7 näytti auton mittari. Kyllä se vepaasto on jo hyvä olla. Ei nyt tietenkään ihan välttämätön ole, mutta koppi pysyy lämpöisenä. No niin, näihin kuvitunnelmiin. Morjente!